13. päivä lokakuuta. Toinen aamupala. Ensimmäinen aamupala oli silloin 6 aikaa ja nyt 9:30 aikaa on toinen aamupala. Ja siinä jo kävi täplis, Pikku Arttu ja Pikkunen syömässä, niin nyt on Mäyris sitten siinä. Niin, kun kaverit lähti, niin Mäyris tuli. Kyllä se siitä pikkuhiljaa alkaa syömään. Niin. Nää mitään hätää Mäyriksenkäänkaan, kun lihapulla kelpaa niin hyvin. Niin. No on kyllä jännä juttu, että sillä kesti niin paljon kauemmin kuin noin muilla. Niin kiinteän sapuskan syöminen. No niin, täällä on jo taas leikit alkaen. Nyt jaksaa taas leikkiä, kun on masut täynnä. Niin, vai mitä Pikkunen? Juu. Ja Pikku Arttu on siellä jo laatikossa. Niin. Siellä on mukavat rallatukset. On. Ui. Pikku Arttulla on omat rallatukset siellä. Niin. On hurja. Minähän on hurja kolli. Minä on hurja kolli. Minä kolli. Niin. On jo iso kolli. Niin. Olen. Minulla on tällaiset hassut leikit. Niin. Tästä päivästä taitaa tulla aikalainen show. Muut lehmät äpyli tulkona ja tuo sekuli jätettiin sitten tänne navettaan, kun se näytti, että se alkaa poikimaan. Ja 45 minuuttia oltiin tuolla, kun aamupalaa. Aamupalan aikaa oli, kun oltiin saatu nämä navettahommat tehtyä. Nyt täällä on jo sitten vasu. Oli kyllä se kuli nopea tämän asian suhteen. Ei ole mitään näyttänyt vielä sellaista. Mä ajattelin, että iltapäivällä, jos se nyt poikisi. Mutta tää tulikin nyt nopeasti. Tämmönen sonnipoika. On kaunis sonnipoika on. Hyvin kaunis sonnipoika, niin. Ai ai, ja se kuli niin hienosti hoidit homma. Kyllä. Tosi hienosti se kuli hoiti homma. Noi. Hyvä tyttö oli. Tosi hyvä. Täällä on tuolla noin kaksi äpyliä, Pimpula ja Rokkini. Ne on umpeen menossa, niin ne on heinäruokinnalta sisällä. Ja sit tuossa tuo peike, mitä tarvitsee pitää sisällä sen jalan takia, niin kuikuile. Noin, juu. Voi sä tarvitset juominkia varmaankin. Lipasehan vasu, minä tuon sulle juominit. Niin. Voi nälkäkin meinaa ihan olla, kun no, olkia pitää poistella. No, no, on ihan jo vasun niskassa kiinni. Niin, onko hassua? Niin on. No niin. Mitä vekkuli. Olikohan meillä jo vekkuli niminen? Vekkuli sopisi sulle nimeksi, jos ei vielä vekkulia ole. Niin. Ei jotain noin.
Veikka-nimi on jo käytetty, mutta Vekkuliainis. Hienosti. Emä hoitaa niin hienosti. No niin, hyvä kun meni niin hyvin. Niin. Ei ole mitään hätää taas kun... Hyvin meni. Jaha, se kuli päätti pistää pötkölleen siihen vasuvieriin. No niin, aloitaan sä pötkötellä. No niin. Ei sieltä toista kyllä pitäisi tulla, kun kahdeksas päivä oli eräpäivä ja tullaan 13. Tää en kyllä ihme olisi, jos sieltä olisi toinen. Ja toi on aika iso kyllä toi. Toi vassu, että tuskin sieltä toista, niin on tulossa. Katsotaan. Moikka vaan. Joo, tää päivä on alkanut aika vauhdikkaasti ja tiedän vielä, että mitä tästä tänään tapahtuu. Tai tiedän mä nyt jotain ja tällä videolla nyt ainakin on jotain vielä lisäksi, mitä tässä nyt on tähän mennessä esitetty teille. Eli tosiaan jo toi Sekuli poiki hienosti itsekseen Sonni Vasikan ja se on nyt siellä karsinassa, kun muut lehmät tuolla laitumella marssivat, jos sattuu näkymään tuolla. Hiehot ovat vielä tuolla. Mut joo, satuitte varmaan jo äsken tuosta huomaamaan vilahduksen, että pakettikin on tullut. Tää on taas nyt Tinoksilta. Tänä aamuna siinä 8 jälkeen. Mutta ei avata sitä nyt. Mutta voin mä nyt sen verran paljastaa, että en oo ostanut sitä. Mut se selviää sitten ihan omalla videolla, että mitä siinä on. Mut tosiaan se tuli tänään. Siinä on Miina. Nyt ei oo Miinalle hiirua. Miina jo kuskaa pikkusille hiirulaisia. Tietää, että penskoille tarttee evästä. Miina varttuu täällä hiiru suussa, että se saisi viedä sen pikkusille. No niin. Sä kävit hiirustamassa ja vartut, että voisit viedä pikkusille. Kyllä Miina tietää, että pikkusten pitää alkaa jo syömään muutakin kuin tissua. Mutta nyt sä et voi sitä viedä sinne sisälle kuule. Et voi, sä joudut nyt yksin syömään sen. Hyvän työn teki Miina niin ja tietää, että pikkusillehan se pitäisi viiä. Mut nyt ei käy. Syö vai te syö. Niin. Sä joudut syömään sen. Mulla on hyviä uutisia. Sekin on tältä päivältä. Elikkä nyt mäyriski vihdoin ja viimein kiinteitä sapuskaa alkoi syömään. Aamulla siinä 6 aikaa, kun mä oon navetalle lähdössä, niin mä annan niille aamupalan, ensimmäisen aamupalan. Niin nyt se oli siinä jo sitten heti juoksi, kun muut kiinni ruokalautaselle ja lihapullaa. Ja sitten ne saa siinä, kun mä tuun navetalta 10 aikoihin suurin piirtein, niin sitten toisen aamupalan ja taas Mäyris oli hyvin kelpas. Nyt söi kaverit vaan aikana ja sitten Mäyris oli Miinan kanssa siinä. Mutta jes, Mäyriskin syö jo muutakin kuin tissua. Joo, siinä oli
mitä tähän mennessä tänä päivänä on. Mutta eilenä niin kävin äiskän kanssa taas näitä suppilovahveroita keräämässä. Nyt vaan ihan tällaisen pienen ämpärillisen otin. En aio näitä nyt säilyä, vaan nämä olisi nyt tarkoitus, että mä nämä käytän nyt, että teen sitä suppilovahverosoppaa. Tästä varmaan pariksi kertaa on tehdä. Ja nyt kun tuolla meidän omassa mettässä tai missään tässä lähelläkään, niin en tiedä, että olisi näitä suppiksia. Niin siellä kommenteissa joku kertoi, että niitä voisi yrittää siirtää, niin yritetään. Eli mä oon nyt kerännyt näitä niin kuin tällä lailla näkyy, että jos tässä tätä sienirihmastoa sitten olisi sen verran, että jos nämä saataisiin siirrettyä. Eli mä putsaan nämä sienet nyt. Mulla on tuossa toi sininen ämpäri sitä varten, että mä putsaan ja lähdetään sitten viemään nämä tonne mettään. Meidän mettään. Niin kokeillaan, että jos onnistuisi sillä lailla, että saatais, että nämä, niin se siirto tapahtumaa, mutta eihän sitä tiedä, että onnistuu. Mutta ei kai tuossa nyt mitään menetettävääkään ole. Merkkaan vaan sitten sen paikan, että muistan, että täytyy muista ottaa jotkut merkit sitten mukaan, kun lähtee näitten kanssa sinne mettään. Niin mä alan nämä sienet tässä nyt putsaamaan ja sitten mennään katsomaan sinne mettään, että minne sinne laitettaisiin. Ja käydään siellä nuolukivelläkin sitten katsomassa, että vieläkö se on siellä pystyssä. Oli tollanen jännä. Se on tuolta kasvanut yhteen ja sitten nämä lakitkin on kasvanut yhteen. Hassu. No, nyt nämä on putsattu ja kyllä nyt vähintään 8-3 kerraksi on varmaan siellä. Sitten täällä on nämä, mitä viedään sinne mettään. Et niinku tosi hyvin luulisi, että tollases niinku on sitä rihmastoa, että kun mä olin tosiaan tälleen enää kerännyt. No useampikin tollainen oikein kunnon. Että niinku oikein rouheasti keräsin. Niin kyllä luulisi, että olisi nyt sitä. Siitä sienirihmastostahan se niin kuin minun käsittääkseni kasvaa, jos se kasvaa. Mutta ei sitä tiedä, onnistuuko tämä siirto, mutta testataan nyt, sittenhän se tiedetään. Lähdetään viemään nämä nyt sitten tonne mettään, mutta mä otan vaan nyt sitten jotain keppejä vähän mukaani. Eihän sitä sitten ensi vuonna enää muista, että mihin kohtaan ne tarkalleen ottaen tuli laitettua jollain sitten merkkaa. Siellä äpylit ihan kaikessa rauhassa. Vatteen syömässä. Muutaman päivän oli vatteen sisällä, kun oli niin kamalaan huonoja päiviä. Vettä lasetti ja ihan hirveitä myräkkää. Mutta tuossa kun läksin tänne, niin tuli mieleen, että minkälaisessa jamassa täällä nämä auringonkukat oikein on. Tinttejä näyttää ainakin ihan hirveästi olevan siellä niissä. Tässä on rapsi, kukki. Hassusti, että se nyt on päättänyt alkaa kukkia uudestaan. Niin eihän tätä auringonkukkaa siis tarkoitettu, että, tai siis niin. Eihän se täällä kerkee valmistaa siementää. Mutta ihan mielenkiinnosta, että minkälainen se. Ihan pehmeitä ne on, mutta on ne tuollaisiksi mustiksi jo mennyt. Tuossa on aika kovakin. Mutta kun mä otin tuon kottikärryn mukaan, kun mä oon se ämpäri ja noita aitatolppia seivästä siinä, niin
Jos täältä muutaman näitä kukkia ottaisi, ihan piruuttaa, tiedätkö? Ja kokeilis, että kuivata näitä siemeniä. Kalaisia tuossa. Tuossa vaikuttaa aika koviltakin itse asiassa jo nämä siemenet. Joo. Voisiko onnistua? No ei siinäkään nyt mitään menetä. Nappaa täältä tällaisen muutaman näitä. Matkaa. Laitan kuivumaan. Kokeillaan. Mut nyt ennen sitä niin käydään viemässä nyt noi sienet. Se olisi se tän reissun tärkein homma. Mä oon toi tollanen oksajuttu, millä saa sitten noit auringonkukan poikki paremmin. Tuossa on pari tuollaista rikkinäistä kevyttolppaa. Otetaan ne. Ja sitten on heinäseivästä pätkä ja toinen pätkä. Näissä on nämä terävät päät, niin eiköhän nämä saada iskettyä sinne. Ja sitten kun tuo ämpäri vielä otetaan. Vähän sammalta pöllytetään ja sinne laitetaan niitä jemmaa, niin testataan, että kuinka meille käy. Ja nyt on taas jännät paikat sitten sen mun hirvien nuolukiven kanssa. Että olisiko siellä käynyt hirviä? Tai ylipäätään kukaan tönimäs sitä, että onko se pystyssä. Vahvat epäilykset oli siitä, ettei se pysy pystyssä. Tässä taitaa olla niin samat maisemat ja tämä reitti, että sammutanko siksi aikaa kameran, että päästään tuonne. Mä en ihan heti tähän alkuun jätä. Tässä nyt tietysti pitkä matka ole. Tuohon mikä mä meinasin. Nää laittaa nää sienet. Toi paikka tossa, mistä mä jollain videolla on kertonut, että se on tässä metsässä yksi mun lempparipaikkoja. Vähän tää kuvaaminen on nyt tässä tällaista, kun kädet on täynnä kaikkea muutakin. Ihmetelkö, jos kamera heiluu ja huojuu minne sattuu. Mistä tässä kohtaa me mentäis? Näkö tuosta? Pitäis vielä vähän nähdä, että minne astuu. Jaada. Joo, jännä, kun täällä mettässä ei kyllä mitään sellaisia sieniä, ei kanttarille eikä näitä suppiksia oo. Ja siis minä en oo ainakaan löytänyt kaikkea tollaista muuta kyllä. Mutta sama tuon mustikan kanssa, että mustikan varpuja on, mutta ei sitten niitä oikein mustikoita, niin ei juurta mitään.
tähän mä meinasin. Tässä on tällainen samanlailla sammalta niin kuin se meidän äiskän kiimettäs on. Tähän laitetaan joku. Tää nyt katsoo sitten. Että niin kohta. Voin tietysti laittaa vähän useampaakin kohta. No tässäkin kasvaa jotain muuta sientä. Olikos noin oravan marjoja, noin punaiset pienet. Ne ei ole syötäviä vissiin. Tossakin on joku, mutta tuonne jos tota... Laitetaan tolle. Viereen tehdä toiselle kyköiselle paikka sinne. Sinne siellä. Vähän kuin rikkoo tot pintaa. Pysy siellä jemmassa. Noia. Tuohonkin voidaan laittaa. Noin. Jos tässä nyt olisi yksi kohta. Tasi. Ja tolleet otetaan tollanen ja tollanen. Sitten muistatte, kun tuota tullaan tänne joskus katsomaan, että meneekös tuolla. Onko se... Just kivi. Taitaa olla. Siinä on kive. Näyttää sellainen kohta, missä ei ole kive. Tosta kohtaa. Sitten isketään tää tänne, missä... Tohon. Pysyis pysty, oho. Pamputin vähän liian kova. Niin. Katsotaan vielä sitten toinen paikka näille lopuille. Jos nää on nyt tässä. Tässä on muuten joku eläintalsi. Laitetaanko nää tähän? Laitetaan tähän. Siinäkin joku siellä.
Toi pysyy ainakin. Tää kun saatais tänne. Vähän kävi nyt hassusti, kun se meni poikki, mutta näkyyhän toi keltainen tolppa tuossa ainakin. Joo. Siinähän ne nyt olisi sitten piilotettuna. Ämpäri on tyhjä. Mennään katsomaan tätä nuolukiveä nyt sitten, että mikäs sen tilanne on. Saa tässä samalla katsella sitten, että näkyykö niitä siellä jatkoa. Epäilen vahvasti, että ei näe. Ainakin suuri ihme. Tuollakin on jotakin, joka tunnistaa. Niitä on aika verrankin tässä. Tuollakin olisi niitä. On tässä joku mennyt. Kukaan. Sitähän me ei tiedä. Taitaa orava mennä siellä. Vähän kuulosti semmoiselta. On mulla tota siihen riistakameraa taas sitten muistikortti. Jota. Nekin on jotain ihan outoja. Niin on tuo toi muistikortti nyt vaihtaa, niin saadaan se homma. Ja tehtyä. No onhan tää täällä pystyssä. Ja täällä. Tällaista lisää. Tuolla on jotain tuollaista keltaista. Tuossa on tuommoista. On monennäköistä siellä. Joo, riistakamera. Nuolukivi on vielä tolpassa. Tuohon, mikä on nyt tuolla matalemmalla, niin siihen tuon sitten uuden kiven, kun se on syöty. Että saa olla kaksi täällä. Niin tuota, saa ne pikkuset. Tää kasvaa jotain tällaista. Mitäköhän tämä on? Jännä. Sitten on aika verrankin. Joo. Ajetaan toi kortti ja katsotaan, että onko latausta vielä. Onko akussa virta? On, tuolla näkyy palkinniun. On kyllä. Joo. Sitten mä kerron teille yhden asian. Kun viimeksi täällä kävin. Niin mitä mä löysin täältä.
tajusin tällaista. Tämän paikan. Kuka tietää, mitä tää on? Mut siitä on mulla videopätkä. Silloin kun mä tän löysin, niin katsotaan se. Tulin tänne riistakameralle vaihtaa muistikorttia. Ja samalla sitten tietysti katsomaan, että kuinka täällä tuo tolppa on pysynyt pystyssä. Ainakin toistaiseksi on. Sitten kun mä pääsen kotiin katsomaan ton muistikortin, niin selviää, että onko sitä edes ylipäätään kukaan käynyt vielä tölvimmässä yhtään, että onko siinä ollut hirviä. Ja kommenteissa tuli, että se on vähän korkealla, että pitäisi melkein giraffeja niiden hirvien olla, että ne ylittäisi tonne. No, katsotaan nyt, kun hirvi tulee, että ylittääkö se. Mutta voihan se tietysti olla, että se on liian ylhäällä. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Varsinainen asia, miksi mä aloin nyt täällä mettässä kuvaamaan, on se, että tästä olin sitten pois lähössä tätä kautta välillä. Ettei aina tuota polkua pitkin, niin törmäsin täällä tämmöiseen. Onko teistä kukaan nähnyt aikaisemmin tällaista kasvia? Tämä on tällainen, ei mikään kauhean pehmeä, että vähän sellainen karhea. Että ei tuohon nyt mielellään pitkälle heittää, että sen verran karhea on. Tuolla on tuollaisia ihan lyhkäsiä. Osa on jo kuivunut, mutta joo, niin en ole aikaisemmin törmännyt. Ja nyt vähän kattelin tässä ympärilleni, niin ei tässä ihan lähellä ei ainakaan ole toista tällaista puskaa. Tämä on ainut kohta. Niin täytyy ihan googlettaa. Ei mitään kärryä, että mikä tää on. Niin riideliako. Riideliako kuuluu oteliakojen sukuun. Se on talvivihreä metsän pohjakerroksen yhtäläisitiöinen sanikkainen. Kasvin nime tulee kansanperinteessä riideksi. Riisitauti kutsutusta sairaudesta, jonka parantamiseen sitä on käytetty. Suomessa lajia on kutsuttu muun muassa myös harakan varpaaksi ja variksen varpaaksi. Ja Suomessa tavattavat riidenliot jaetaan kahteen alalajiin, metsäriidenliako ja pohjanriidenliakoon. Suurikokoisemman metsäriidenlion lehdet ovat siirrottavia litteitä ja sahalaitaisia, kun taas pohjanriidenlion lehdet ovat lähes varrenmyötäisiä, kuperaselkäisiä, ehytlaitaisia ja otakärkisiä. Ja levinnäisyysalue kattaa suurimman osan pohjoisen pallonpuoliskon havuja sekametsävyöhykkeestä. Euroopassa sitä tavataan lukunottamatta Pyreneiden niemenmaata, Pohjois-Ranskaa, Etelä-Italiaa, Kreikkaa, Bulgariaa ja Etelä-Ukrainaa. Ja sitten
levinnäisyysalue jatkuu laikuttaisina läpi Siperian, Pohjois-Kiinan ja Japaniin saakka ja edelleen Yhdysvaltojen pohjoisosiin ja Etelä- ja Keski-Kanadaan sekä Grönlantiin. Suomessa riidenliako kasvaa hyvin yleisenä koko maassa Pohjois-Lappia lukuun ottamatta, missä se on harvinaisempi. Alalajeista metsäriidenliakoa tavataan koko maassa, koko maasta pohjanriidenliakoon esiintyessä lähinnä Oulun korkeudelta pohjoiseen. No niin, tulihan nyt sitten uusi tuttavuus. Riidenliako. Enpä ollut aikaisemmin täällä törmännyt siihen. Ja nyt viimeksi, eilenä nyt kun siellä äsken mettäs käytiin niitä sieniä keräämässä, niin sieltä mä löysin yhden paikan, missä oli. Siellä oli kyllä ihan valtavasti paljon isommalla alueella, mitä tossa, mutta jännästi ne, vaikka nyt on tullut metissä liikuttua, niin en ole aikaisemmin kiinnittänyt huomioon tollossa kasviin. Mennään täältä nyt vähän toista kautta pois. Aina tulee mentyä vaan tuota polkua pitkin. Mennään nyt tästä mäeltä. Katsotaan täältäkin nyt vielä, että ei täällä nyt sitten olisi missään niitä suppiksia. Tai olisiko täällä jotain muuta mieleen? Elikkä tässä on tällainen mäen tömpäre tuolta tämän mäen alhaalta. Sieltähän se tulee se polkupaikka tuohon riistakamaralle. Mene vähän aikaa tätä. Mäen päällä ja tuosta kohtaa aletaan menettä trinnettä alaspäin. Katsotaan tästä puje. Miten se pitäisi nyt sanoa? Puikkelehditaan. Se on se sana, mitä mä haen. Näitten löydetään sellainen sopiva reitti, ettei ihan kauheasti oksia tarttisi väistellä. Ei ole mukava saada noita oksia naamalla. Tässä muuten kasvaa noita katajia. Toi on kuollut. Tästä kun ihan matalana menee, niin pakillani. Siinäkin olisi kataja ollut, mutta on kuollut. Kataja on mun ihan lemppari puita. Kataja ja mänty. Jollette vielä tiennyt, olen varmaan monella videolla kertonut. Tuo sinivuokko on vielä noin vihreänä. Se on melkein vissiin ikivihreä sit toi sinivuokko. Noi ei oo suppiksi. Noi jotain muuta. Niin kuin noikin. Kivasti.
Joo, silloin jollain aikaisemmalla videolla puhuin. Oliko se video, kun mä sain ne turvasaappaat ja iltosuojahousut niin isännältä lahjaksi. Tai oltiin käyty ostamassa. Niin myöhässähän ne oli. Mun synttärit oli jo aikaa päivää sitten, mutta kuitenkin. Niin puhuin siitä raivauksesta, että mitä mun tekisi mieli tehdä. Niin se olisi tässä tämä alue. Tuon pellon ja sitten rinteen tämä välinen alue. Tämä on jonkun verran tonne päin. 50 metriä. Niin täältä. Että tässä on tällaista, mikä raivaussahalla menee ihan. Mutta sitten niistä saisi kuitenkin ihan polttopuuta, kun ne karsis. Niin siihen karsintaa sitten se akkukäyttöinen saha. Ja siinä raivaussahan käytössähän nyt ei välttämättä tarvitse silleen niitä turvavarusteita riittää, kun on kypärä. Mutta kun sen sahan kanssa kuitoa mennä tai tekee mitä tekee, niin olisi huomattavasti turvallisempaa ja oikeastaan järkevääkin käyttää turvavarusteita, niin sen takia, vaikka nyt vaan sitten karsintaa olisikin, niin tapauksessa. Ja sitten näitä koivujakin voisi tästä vähän harventaa ja jättää parhaimmat. Täytyy vaan sitten, kun sen raivaussahan kanssa menee, niin silleen olla tarkkana, kun täällä on näitä meidän tammentaimia. Eihän ne mitään hirveän hyviä ole, mutta on käyty jyrskyttelemässä, mutta toikin niin hengissä on. Ja tossa on. Näitä on kyllä, suurin osa on merkattu. Ja kun osa on jo noin isoja, niin kyllähän noin nyt pitäisi puusilmänkin huomata. Mutta tässä saa sitten niinku siinä mielessä olla tarkkana, kun sen raivaussahan kanssa menee. Että ei noita lasettais. Täällä on näitä sitten. Mä oon, ei näistä hyviä tukku, ne on käynyt jyrskäsemässä, niin ei niissä ole kunnolla. Toi on jo kasvanut tosi isoksi. Mutta ihan kiva, jos ne nyt kasvaisi edes jonkinlaisena. Niin, sitten tässä voi olla sellaista, ehkä nyt ei ihan, niin kuin tossakin on kolme noita koivuja ihan noin vierekkäin, niin niistä jos yhden jättää, niin ei enää siinä raivaussa saa poikki. Niin sitten sillä sahalla voisi vähän ne avittaa sitten. Niin sellaiseen pieneen hommaan se akkukäyttöinen saa. Tai näin mä ainakin itse olen ajatellut, että se voisi olla ihan riittävä mun touhuihin. Tossakin noi kuuset jo tarttis tilaa. Tässähän on tää mun kanttarellipaikka. Ei tänne oo uusia tullut. Täällä on nää vanhat, mitkä oli jo. Mitkä mä olin silloin jättänytkin, kun oli vähän niin huonot. Sekin on merkattu. Tossa on tolppa ja tossa on toinen tolppa. Mut katsotaan nyt sitten tätä raivaushommaa, että koska siihen tulee aika ja innostus, mutta hyvin pianhan se pitäisi kuitenkin, kun
että se pääsisi taas vauhtiin toi kasvu noilla kuusilla ja koivut, mitä siihen jätetään. Se olisi sellainen mielenkiintoinen urakka olisi minun mielestä, tai ainakin kun tykkään sellaisesta puuhastelusta, kun ei tarvitse mitään urakkahommaa tehdä, että olisi niinku kyse palkasta. Saa tehdä omaa tahtiin, niin silloin se menee. Etenkin kun ei osaa. Mutta se siitä. Katsotaan. Mä katson nyt tästä näitä auringonkukkia. Auringonkukkia Itse asiassa mä voisin tietysti kerätä tuohon ämpäriin, niin en tarvitse kädessä kantaa. Niin katsotaan täältä, kuinka tää nyt sitten... Jokin tää on sellainen hullu homma taas, että mä oon turhaa aikaa kuluttaa, mutta mielenkiinnosta. Kerron kyllä sitten teille, että kuinka siinä kävi, että onko niistä siemenistä mihinkään. Siinähän niitä nyt olisi sitten. Tiedän nyt, onko mitä järkeä, mutta oli tai ei. Vien noin nyt kotioon ja keksin sitten vaikka sen saunan lattialle kuivumaan. Kerron sitten teille joskus, että tuliko mitään näistä vai homehtuiko ne ja vai mitä niille tapahtui. On siinä tintuille vielä syötävää. Jossain vaiheessa se on niitettävä sitten ja pitää päästä kyntämään. Tästä nämä lohkot. Mut joo. Tällaista videoa tällä kertaa. Ja onkohan seuraava video sitten se paketin aukaisu. Moikka.